Finaalin toinen sarja on lähtenyt liikkeelle. Pasi Uotila aloitti sen kaatamalla ensin 9 keilaa ja sitten paikkaamalla sen viimeisenkin. Eli kympillä on edelleen hieman vaikeuksia. Nyt vuorossa Sami Konstere. Ja hän aloittaa kaadolla. 13 pistettä tosiaan jäi eroa tuon ensimmäisen sarjan jälkeen ja sen kiinniottaminen onnistuu muutamalla hyvällä heitolla. Kyllä parilla peräkkäiskaadolla se on mahdollista. Ja nyt haastattelussa Sami Konstere sanoi, että hän koittaa hieman suoraviivaisempaa heittoa ja nyt ainakin ensimmäiseen ruutuun se onnistui loistavasti. Näyttikö se myös siltä? Kyllä se näytti, hän siirtyi hieman vasemmalle ja otti suoremman linjan ja katsotaan nyt seuraava ruutu. Aika loistavasti se näyttää onnistuneen 2 peräkkäistä kaatoa. Sami Konsterilta löytyy siis arvokisamenestystä erittäin hyvin EM-kisoista, siis 4 mitalia. Nuorten kisoissa hän on ottanut MM-joukkueen hopeaa vuonna 2000 ja nuorten MM-joukkueen pronssia vuonna 1998. Ja myöskin Pohjois-Pohjan mestaruuskisoista löytyy mitaleita aika mukavasti. Ja 9 radalla homma näyttää toimivan molemmilla kavereilla. Pasi Uotila tekee kaadon. Alkaako näiden kavereiden heittotyylit nyt lähentyä toisiaan, jos molemmat pelaa hieman suoraviivaisemmin? No ei ehkä heittotekniikka, mutta sanotaanko pelilinjat lähentyvät nyt toisiaan. Että ainoa ero tietysti on se, että Sami Konsteri joutuu heittämään hieman lujempaa tuota palloa, koska hänellä on niin viuhuva tuo kierre tuossa heitossaan. Ja nyt kun Sami on tehnyt tuohon 2 perättäiskaatoa, niin hän on kaventanut eron 3 pisteeseen. Konsteri on muuten tosiaan sanonut, että hänen heikoin osa-alue keilailussa on heiton muuttaminen riittävän nopeasti olosuhteeseen sopivaksi, mutta nyt näyttää siltä, että se onnistuu aika hyvin. Joo, hän on viimeisen vuoden aikana harjoitellut tätä osa-aluetta paljon. Ja taas radalle 10. Hyvä osuma, mutta niin kuin Pasi tuossa sanoi, että loppuosa on hieman liukkaampi kuin 9 radalla ja tästä syystä nyt jäi keilat 10 ja ei pysty. Onko radan profiileissa eroa? Todennäköisesti, koska kaikki radat ovat hieman erilaisia. Ne ovat kallellaan. Osa on enemmän vasemmalle tai oikealle. Tai se on vaikea sanoa tästä, kun silmällä ei pysty, että se pitäisi ihan mitata sitten erityisellä mittarilla. Mutta näyttäisi vähän siltä, että tuo kymppirata olisi enemmän oikealle kallella. Näin. Pasi Uotila tekee paikon. Ja tilanne kiristyy. Suomessahan on keilaajia rekisteröityjä sellaisia reilut 14 000. Harrastajia 100 000. Mihin suuntaan ovat rekisteröityjen keilaajien määrät viime aikoina menneet? Nyt viime vuosien aikana niin ollaan muutaman prosentin nousussa, mutta tuossa laman jälkeen 90-luvulla niin rekisteröityjen keilaajien määrä putosi. Ei tosin ihan räjähdysmäisesti, mutta kuitenkin. Niin, mutta nyt ollaan vähän pääsemässä ylöspäin keilaajien määrän suhteen. Kerroit tuossa aikaisemmin, että Suomessa on pitkä perinne siitä, että keilailu on kilpailu, ei pelkästään sellaista olojen juonen ja popcornin syömisen sivutuota. Ei, ja tästä syystä osaltaan niin me ollaan varmasti niin kuin maailman parhaita amatööri tai maailman parhaita keilailumaita. Niin ne kilpailuperinteet ovat niin sarjakeilailu ja sitten tämmöinen turnauspelaaminen. Niin tämä on meillä niin sanotusti perinne. Ja meillä harrastajilla tuo hohtokeilailu kiinnostaa enemmän oluen merkeissä. No se on tietysti taas
yksi osa tätä lajia, mutta sieltä sitten kun oikea kärpäinen puree, niin sieltä pääsee eteenpäin kilpailupuolellekin. Paikallisliittoja on 65 kappaletta. Kuinka aktiivisia nuo liitot yleensä ovat? No hei, se on vähän tietysti riippuu paikallisliitosta, mutta hei, paikallisliitot pyörittävät oman kaupungin niin sanotusti järjestäytynyttä keilailua ja ilman näitä paikallisliittoja niin olisi vähän vaikea sitten keilailun kattojärjestönkään toimia, että hyvässä yhteistyössä he toimii. Muutama tämän aika tunnettu keilahalliyrittäjä on, yksi heistä on, siinä on serkkupoikasi Mika Luoto, eikö vaan? Joo, kyllä hän pitää Hyvinkään keilahallia ja sitten toinen. Olli Tiainen löytyy naapurikaupungista. Joo, siis naisten valmentaja Olli Tiainen, niin hän pyörittää sitten tätä Riihimäen keilahallia ja molemmat kaverit ovat nyt heittäneet kaadot. Sami Konsteri tuntuu siltä, että Sami Konsteri on selvästi löytämässä nyt tuon oikeanlaisen tyylin näille radoille. Pistettä Konsterilla, kun Uotilalla on tasan 63. ruudussa. Tarkoittaa sitä, että eroa on 6 pistettä tällä hetkellä Pasi Uotilan hyväksi yhteistuloksessa. Nyt epäonnistunut heitto tuohon kymppiradalle jälleen sinne jää reikä. Onko tuo paikattavissa? Kyllä se paikattavissa on, mutta nyt tässä tilanteessa, kun Pasilla on kuitenkin 13 pisteen johto, niin luulisin, että hän yrittää niin sanotusti 2 varmaa pois. Ja todennäköisesti tuolta radan oikealta puolelta. Eli kisa tasoittuu selkeästi. Kyllä nyt tämän reijän myötä niin Konsteri siirtyi 8 pisteen johtoon. Ja nyt täytyy muistaa, että hänellä on 4. ruudussa vielä kaato alla. Eli hän pystyy lisäämään tätä johtoaan 19 pisteeseen. Eli yhden ruudun aikana tilanteet voivat muuttua lähes 30 pistettä. Uotilalla 5. ruudussa 86 pistettä. Ja nyt on vielä Konsterilla hänelle parempi rata. Aha, rima kauhu. Kyllä. Alkaako kenkä taas vähän luistaa? Siltä vaikuttaa. Tämä on aika harvinainen tilanne, että keilaaja tuntiessaan, että nyt joku ei ole paikalla, niin tuossa kohtaa hän pystyy vielä ottamaan heiton takaisin. Ja suurin osa keilaista antaa sen mennä heiton läpi, mutta nyt on kysymyksessä niin tärkeät heitot, että siihen ei ole varaa. Ei. Jos jalka ylittää tuon rajan ja menee siis tuonne radalle saakka, niin mitä siitä tapahtuu? Niin tuossa näkyy tuossa vauhtiottoradan päässä tuommoinen ruskea viiva. Niin jos jalka ylittää tuon viivan, kun heitto on lähtenyt, silloin heiton pisteeksi tuomitaan 0. Eli se on niin sanottu yliastuminen. Ja jos se tapahtuu ensimmäisellä heitolla, niin sen jälkeen vaan kaikki keilat pystytetään uudestaan ja paikataan se 0-heitto. Ja jos se on toisella heitolla, että siellä on esimerkiksi yksi keila pystyssä, niin ruutuun merkitään silloin viiva, eli 0. Eli se on, saattaisi ratkaista tällaisenkin finaalin. Aika lähelle nuo kengän kärjet tuossa menevät selvästikin. Kyllä, mutta kaverit on tehnyt sen niin monta 100 000 kertaa, että se on jo löytyy tuolta luuytimien puolelta. Sami Konsterilla muutama kaato siinä alla ja nyt aika paha epäonnistuminen. Ja jälleen kerran tuolla kymppiradalla. Joo, tuossa näkyy täältä takakuvastakin katsottuna, että tuo pallo liukuu tuossa radan keskiosassa niin huomattavasti enemmän kuin tuo yhdeksikkö, että onko siinä sitten mahdollisesti radassa, siinä on pakko olla joku ongelma, kun kaikki keilaajat ovat takelleet tuossa kymppiradalla. Eli enemmän öljyä kenties, vaikka sama konehan siinä on ruksuttanut ennen tätä finaalia. Kyllä, että kyllä siinä on pakko olla tästä niin sanotusta puhumammasta radan topografiasta kysymys. Paikko onnistuu kuitenkin erinomaisesti. Aika jännittäväksi tämä menee.